mulla. Niin mä hyppään. En mä tiedä, mutta hyppää johonkin, kun mä kuvaan jo. Mä en Mä en saa pelata tää yhtään. Mä en tonne. Sehän oli pitkä. 96. Ei älä mene. Pelata tätä enää. Mennäänkö tää... Oota, ota sä kamera, niin mä pelaan yhden. Katsotaan lähteekö mulla mitään. Mutta onks mulla taitoja? Tää on kameran paikka. Kuvaajan paikka. Näyttäpä sitä niitä hulluja tansseja siellä. Ottakaa älä. Mä tuun teidän kotiovelle tälleen, jos te ette tilaa mun kanavaa. Näinpä. Joten tilatkaa mun kanavaa. Ei kannattaa tilata kanavaa. Mut sitten mä tuun tälleen, ei tälleen, kun tälleen, jos te teette sen ja myös laittatte tykkäyksen videoon. Ei, tää on niin hieno video. Jos sulla menisi vähän paremmin. 96. On pitää hetki. Joo. On paremmin. No, nyt voi kuvaa ja mennä paremmin. Me saattaa tehdä täällä varmaan joku 5 miljoonaa videota, koska mä en ole tehnyt videota. Viimeksi varmaan tein kuukausi sitten video. Joo. Viimeksi tein varmaan November. Mä en muista mikä se on, marraskuu. Tässä on hyvä kuvaaja standi. Eiku, joo, noin. Standi. Niin, mä voin pitää tätä tässä 5 tuntia, kun sä pelaat. Ja mä pelaan 5 tuntia siis. Jos ette tiennyt, niin mä oon maailman hitain pelaa Forttia. Säkään varmaan tiennyt, että mä oon maailman hitain pelaa Forttia, jos mä pelaan yksin. En oo ikinä mä en nähnyt, kun mä pelaan. On niin hyvä kameramies. Jep. Joo, tässä on sitten... Tää kuvaus ei oo hirveen hyvää laatusta. No ei ehkä. Ei kannata sanoa, se menee sitten meidän piikkiin tää meidän kuvaus. Mä menen tohon tuulimyllyyn, koska mä oon niin pro, Sieltä saa hyvää luutta. että Sä saat sieltä melkein fullit. Siellä on niitä tynnyreitä. niin. Ei mene sinne. Ei Muumilaaksua lukita yöksi, joten ei tätäkään. No. Joo, niillä on ihan hiessä, kun sillä on hyvä skini. Yes. Joo, sillä on aika... Joo, SNG sieltä. Jos joku tulee, se on kuollut. Näin se... Ja katsojille pitäisi vielä kertoa, niin siis mehän ei kuulla mitään, koska me pelataan mun pleikkarilla ja meillä ei ole mitään kuulokkeita eikä mitään. Koska niillä on kuulokkeet vähän niinku rikki. Niin ja mun koko konekin on vähän niinku rikki. Joo, niin konekin on rikki, niin ei... Tässä näytyy. Mä ties. No, sieltä tuleeko eka tappo. No ihan töhö oli kyllä. Tuo tyyppi oli niin surkea pelaamaan. Että... Ja sitten on joku meidän seuraaja. No jos se on mun seuraaja, niin mä pahoittelen ja se oli ihan ok pelaa, mutta mä olin paremmin. Aika hyvä oli. No tuskinpä se on joku seuraaja. Niin, Fortniteissa on kuitenkin Aika paljon pelaajia. varmaan 3 miljoonaa pelaajaa, niin jos niistä yksi on niistä mun 64 tilaajasta, tai siis teidän katsomishetkellä voi olla vaikka vuosi 2095, niin oikeastaan sillä, mä en tiedä mikä vuosi on, niin silloin kun te katsotte tätä kuitenkin, niin mä veikkaan, että hirveän monella ei oo niinku, että näkyy, että 64 tilaajaa, koska mä saan joka video melkein yhden tilaajan, melkein joka. Sieltä tulee joku pelaaja.
kuolee. Ai se on siinä! Se kuolee Sattuu vähän, sulla on hirveä HP:tä joo. No juu, ei vissi. Se teki jumpscare. Tää periaatteessa. Jos se tuli sitten mua selkää, niin voittaisitte te mut. Laittakaa kommentteihin, jos mulla nyt on kommentteja tässä videossa. Mutta mä sanon, että joka ikinen teistä mun katsojista, vaikka te ette jos ikinä pelannut Fortnitea, niin te kyllä voittaisitte mut. Jos on vitsi. Jos... Onneksi tota ei näy videolla. Niinpä. Kaikki tietäis mikä on kaverin nimi. Niin. Ei sun nimi vaan yksi toinen mun kaveri. No, mutta me ollaan parhaita kavereita. Mutta ei sitä saa tietää kukaan. Paitsi sä oot yrittänyt kertoa niille. En mä kerro katsojille, mutta... Sun niinku elää oikeassa elämässä sun kavereille sä oot yrittänyt kertoa, mutta ne on niin tyhmiä, niin ne tiiä. Paitsi Viljami. No joo. Viljami ei ole semmonen töhö. No ei. Jos Viljami katsoo tätä, niin Viljamille terveisiä. Ja muillekin niillä kavereille. Jotka on töhöjä. No jotkut niistä on töhöjä. Joo. Ei pahalla, mutta musta tuntuu, että jotkut semmosia on vähän esittäjiä, jotka niinku haluaa, ne luulee, että ne on mua isompia, mutta joo, ei oikeesti oo. Mutta... No ei tosiaan. No musta tuntuu, että jotkut, en mainitse nimiä, mutta jotkut on semmosia. Mä voin vaikka tän videon jälkeen mainita. No ei jaksa roustaa tässä videolla kyllä ketään. Niin, et muutenkaan varmaan halua kertoa niiden nimiä, koska... No en ainakaan niille, jos ne katsoo sitä videoa. Toi Eetu on ollut monesti mun videolla, se on halunnut mun mielestä kerran silleen, että kaikki tietää sen nimen, mutta... Ihan sama, ne vaikka saa tietää. No ne tietää. Tietää Eetu. Shoutout Eetu. Eetu on besti ihminen. Mun jälkeen. Ne. Mitäs sä alkaa tappaa noita porukkaa? Aha. Toi vaan tuli sun naaman eteen, niin on aika kiva. Mä vähän paremmin kuin 96, mä oon 40 joukossa. No joo, kun en mä osaa pelata pleikkarilla. Joo, en mäkään osaa pelata pleikkarilla varsinkaan, kun siinä ei oo ääniä. No joo, äänet auttaa. Miettikää silleen. Me päästiin top 2, kun me pelattiin. Niin, silloin kun me pelattiin kahdestaan, niin kun mä pelasin tällä, niin ja mun kaveri pelasi tolla tietokoneella. Niin, tietokoneella. Niin me päästiin 2, mutta kun se ei johtu siitä vaan, me oltais voitettu se muuten, mutta kun mulla oli 4 HP, mä olin Stormissa, niin se otti 8 damage ja se Stormi, niin se on vähän... No muuten. Meni Stormin piikki. Niin, Stormin piikki. Jos sulla on sininen, niin mä otan sen. Tai pitäisi olla tappaa sillä. Ei vaan kun sillä voi kalata. Siitä vähän kalaa. Mua häirittää toi sun jäbää, koska se mä koko ajan katsoin, että sun edessä on pelaaja. Joo, mäkin koko ajan katsoin, että ei mun edessä on pelaaja. No se siinä on siinä. Vitsin apina. Se taistelee sen. Se on siinä. Se on ihan töhö. Ei se osaa. Siis sä ei edes osu muuhun. Siis sä vaan säikeit vähän bottia, joka heitti. Mä säikän ihan pirusti bottia. Siis toi botti vaan heitteli. Joo. Siis, jos te tietäisitte, mikä mua ärsyttää, kun mä pelaan aina
semmoista peliä, minkä kaikki varmaan tietää, joka on EAFC. Niin aika moni varmaan tai hirveän moni, jotka pelaa sitä peliä, niin ei varmaan tunne sitä samaa tunnetta kuin minä. Pelaa Pleikka 4 Prolla ja samaan aikaan kuulee semmoisen joka 10 sekuntia tulee semmonen ääni mun pleikkarista, koska se on niin surkea aina välillä. Tälläkin hetkellä, jos me oltais ihan hiljaa, ai vitsi, niin siitä kuuluu se ihme ääni. Mistä se ampuu? Sieltä toiselta puolelta. Kai. En tiedä mitä toi tekee toi botti tossa. Tai on hirveen välaatunen tää peli kyllä nyt. Se on siellä. Oh. Ei nää ohi. Meikä lähtee kyllä meneen, koska se tyyppi yrittää tappaa. Tuolla on 27 tyyppiä jäljellä. Voi peris. Miksi me alkoi ampumaan tää tyyppi? Ei. Mä oon niin pro. Pate laittaa sulle siitä jutusta. Rakeeksi se mulle? No vähän niinku se laittaa se, että Ei saa, älä nyt kaikkea sano, koska jos on kiroillu, niin se on vähän... Tuon nyt. älä tyyppi. Älä nyt siihen jää. Anna, Tuu kyytiin tähän. Mä en tiedä, uskallanko mä mennä tänne, koska täällä on niin paljon porukkaa. Mä alueelle. Ja kun mä oon niin surkea pelaa. Joo, sä ajat vedessä. Joo, aika nice. Joo, sä pääsit 20, top 20. Mä pääsin jo aika. Top 100 päästä. No niin. Musta tuntuu, että aika moni pääsee top 100. No joo, ehkäpä. Ehkä, en tiedä. Mä oon kivasti ammoja kyllä. Jos te pääsette Fortniteissa top 100, niin laittakaa tykkäys. Niin. Niillä arvostaa sitä tosi paljon. Että laittaa tykkäyksiä, koska miksi ei laitettaisi tykkäyksiä, ei se haittaa mitään. Mä kato idea. Se valuu tosta, se tippuu tosta noin kaikki sitten. Mutta ei mua kiinnosta mitkään sinistruutit. Katso, et eihän kiinnosta sinistruutit, jos on tämmöiset kamat. Ei, se tarvii. Se ottaa just alueella. Sniperi olisi varmaan ihan kiva. Ja jos mä saisin sniperin, tää peli olisi pelastettu. Niin, koska sä voisit ampua kolmos. Ui peris. Mua jännittää tää peli niin paljon. Siinä on pelaaja näköjään. 2. Aika monta pelaajaa. Ui itse peris. asiassa. Joo. Niin jo. Se kuoli sun potille. Kait. En mä halua, mutta olis sellainen sniperi jos... On siinä. No siinä on sen sniperi. Mä veän tän aluksi. Tätä tekee tää potti. Heittää pommeja tuohon pellaajaan.
Ai sanon pelaaja. Mä en kattonut. Mikä tähtää siinä? Aika huono, mutta tästä ei näy valoa. Ei se. Joo, tossa oli äsken pelaa. Ehkä. Varmaankin, kun se heitteli niitä granaatteja. Ei se mun mielestä turhaan. Ei se mitään mun mielestä turhaa heitellä niitä. Ei mun mielestä. Sä oot täällä taas. Mä oon taas täällä. Miksi mä... Se yksi tyyppi oli kyllä aika surkea, kun se vaan ajoi siitä mopolla. 4 tappaa. 4 tappua, 12 pelaajaa jälleen. Niin pitäis selvittää. Mä menen ehkä tonne tuulimyllyn paikalle takaisin. Sun on kyllä pakko vetää voitto tähän videolla. Ei tätä voi laittaa YouTubeen, jos sä et voita. Kyllä tän voi laittaa, jos pääsee, no niin, pääs top 10. Niin. Siinä on pelaaja. Ei ole. No, näkyy visuaalisesti. Mikä on visuaalisesti? Tuossa näytöllä näkyy niinku siellä jossakin. Siellä. Oi, sillä on sniperi. Että on hyvä pelaamaan. No joo. Ei se oo sua Oi parempi. vitsi. Se on sua parempi. Ei se mua parempi voi olla. Ei kukaan ole mua parempi. Nee, no siitä. Paitsi siis jotkut pelaajat on mua parempia, mutta... Jatkuu ei jatkuu. Kannattaa hiivata vähän ainakin. Ei mä näen pelaajan. Joo. Tossa on noin aika lähellä. Niin. Aika tossa mun markkerilla on pelaaja. No ei mun ei olisi. Jos sulla olisi antaa parempaa niinku sniperia, niin olisi ihan kiva. Tai voisit niinku sitä sillä Sitä päätyä. Jos sulla olisi se editti-laite, niin olisi kyllä ihan kiva. Ei taida löytyä. Ei taida löytyä sillä. Ei kyllä taida löytää. Joo, ei. Jos ei katsojat tajua mikä on edittilaite, niin siis se on semmonen... Millä voi muokata tota Niistä aseita. kyllä voi muokata tätä aseen päätä, millä ampuu. Siis se pelaaja on ihan jossain tässä näin. Joo, tossa noin liikkuu. Jos olisit saanut snaipattua sitä. Jos olisin saanut snaipattua aseen, niin olisi kuullut. Ei varmaan voisikin. Mihin se meni? Se käytti Harry Potterista. Niin äsken ampua. Se yritti, mutta ei se osunut. 8 pelaajaa. En mä vielä mene sanomaan, että onko se nobo, mutta... Kannattaa mennä tonne alueelle. Niinku. Tää vielä ihan vaan tiedoksi vaan. Minä olen alueella. No äsken et ollut. Äsken en ollut, mutta nyt minä olen. Ai jaa. Vaan puhutaan tällä jotain ihan randomia. Hän katsojat varmaan tykkää tosi paljon, kun mä vaan puhun. Siis katsojia ei varmaan tällä hetkellä kiinnosta yhtään, että Onko vauhtia vaattu? On. on se tapahtunut. Siellä on tällaista roskaa, mutta Syön nää flowberit. joo. Sä saat niistä vähän. Siinä! Ui saa! Ei olipa. Mitkä nää sen kamaat on? Etkä on top niinku 10 ja tollaset roskaa. Oisit vetänyt se iso sieltä. Miksi ne iso? Siinä oli iso sieltä. Oh, sillä oli iso siellä. Ja sieltä No ei ampuu toinen pelaaja. Mistä? Vasemmalta. Ai sieltä. Ja taas ihan. Älä heitä sitä. Ja toinen. Siis kuin surkeeta nää on pelaamaan. Nää tulee sua haastaa ja sit sä vaan, no ihan peruspeli.
Sä voit vaikka suojata niitä mun kamoja siinä. Joku ajaa moottoripyörällä, siitä näköjään ajaa. Joku vaan ajaa sitä moottoripyörältä eikä tuu päälle. Sitä ei vaan kiinnosta. Top 5. Top 5 ja toi tyyppi äsken ajoi mopolla mun vierestä. Ihan peruspäivä. Jättäkää aika viisas. Hei siinä! Apua! Ei! Ton takia autoshotgun on parempi. Käyttäkää autoshotgunia! Älkääkä käyttäkää mitään roskaa. Ei. Nyt me mennään lobbyyn ja painetaan että... Eli... seuraavaan videoon. Hei hei!